Tämänkertaisessa hikihaastattelussa Pyryn hyökkääjä Tomi Vilenius. Raahen kiekko lukemin 5-3 kumoa. Päällimmäiset kommentit ottelusta. No 4-1 tilanteeseen asti mun mielestä ihan hyvää jääkiekkoa, sitten vähän selkä suoristui ja kävi vähän perinteistä, päästettiin kaveri maalin päähän ja onneksi tajuttiin tuossa kolmannessa tehdä maali siihen, että ei mene liian tiukaksi toi loppu. Nyt on muutenkin aika hyvin tippunut taas noita voittoja, jos ei muistella viime keskiviikkoa, kävi vähän hassusti, mutta ennen sitä 4 voittoa, mitä mieltä ylipäätään nyt joukkueen viime aikojen otteista? No siihen nähden, että miehiä on sairastuvalla ja erinäistä flunssan uhakuumeista poissa, niin ihan hyvää vähän vajaalla rosterilla mennään, että ollaan siinä mielessä saatu raavittua ihan hyviä voittoja tuossa. Ja mun mielestä niin ihan sillain, niin kun, ainakin osissa otteluita niin erittäin hyvän näköistä peliä, ja sitten tulee niitä pieniä notkahduksia, mistä pitää päästä eroon sitten loppupelejä kohti. Totta, siinä Selim Gerein kanssa aika hyvän parivaliakon muodostanut hyökkäykseen, niin minkälainen pelikaveri se Valtteri on ja kuinka teidän kemiat kohtaa sun mielestä? Ei ne oikeastaan edes kohtaa, kun ne on vaan täysin samanlaiset. Ne on päällekkäin asetettu. Kyllä me tiedetään, mitä siellä tehdään. Toinen touhua kentällä ja onneksi iso herra pääsohva Karppinen ymmärsi jossain kohtaa ehkä pienestä vinkistä niin kokeilla kahta rikettiä samaan kenttään, niin nyt sitten ollaan löydetty ihan hyvin toisen. Viime kerralla, kun kävitte tuossa Raahessa, äijä paino 5 kaappia siinä, niin mitä sä luulet, näkeekö raahelaiset vieläkin painajaisia susta? Ei toivottavasti painajaisia, mä toivon sitä märkiä päiväunia. Kiitos haastattelusta, Tomi.